Kirottu kolmonen. Paholainen sai minut tekemään sen. Nämä elokuvat ovat kyllä kauhuelokuvien parhautta. No niin, moikka tyypit. Tällä videolla siis arvostelen kautta kerron mielipiteeni kauhuelokuvasta Kirottu kolmonen, Paholaisen vallassa. Ja katsoin itse asiassa huvikseni Google-kääntäjästä, että miten se suomentaisi tämän elokuvan nimen. Ja se näytti suomentavan tämän siten, että paholainen sai minut tekemään sen. Ja itse asiassa mä taidan kallistua Google-kääntäjän puoleen, että tämä elokuvan nimi oikeaoppisesti olisi suomennettu Kirottu kolmonen, paholainen sai minut tekemään sen. Mutta tämä on pääasiassa suomennettu Paholaisen vallassa, joten sillä mennään. Tämä elokuva sijoittuu vuoteen 1981 ja alkaa, kun Ed ja Lorraine Warren yrittävät manaata David-pojasta demonia ulos. No, manaus ei suju ihan oppikirjan mukaan. Se menee pieleen. Ja Arnie päättää pelastaa Davidin kutsumalla Davidistä demonin itseensä. David pelastuu, mutta Arnin ongelmat vasta alkavat. Manauksen aikana Ed saa sydänkohtaukseen ja joutuu sairaalaan. Aikaa kuluu eteenpäin ja Ed herätessään sairaalassa hän varoittaa Lorrainea Arnista, sillä Arnin sisällä oleva demoni pääsee valloilleen. Ja Arnin silmissä hän puolustautuu hyökkäävää demonia vastaan surmaamalla demonin. Ja sivullisen silmissä Arnie puukottaa raaasti uhriaan ja näin syyllistyy murhaan. Hän joutuu oikeuteen ja Yhdysvalloissa tämä on ensimmäinen kerta, kun syytetty sanoo olevansa paholaisen vallassa syyllistyessään murhaan. Oikeushan ei tietenkään usko tätä. Ed ja Lorraine tekevät kaikkensa auttaakseen Arnia. Ja tästä murhamysteeri alkaa. Murhamysteeri tässä mielessä, että tätä elokuvaa oli mielenkiintoista katsoa. Plus. Kyseessä on yksi pahimpia tapauksia. Ja karmivinta tästä tekee se, että tämä on tositapahtumiin perustuva. Ja ymmärtääkseni kirottu universumiin kuuluvat elokuvat ovat tositapahtumiin perustuvia. Suurin osa, jollei kaikki. Tästä mä en ole täysin varma. Pelottelukohtauksissa odotin tietynlaista säikäyttelyä, mutta suurimmaksi osaksi arvaukseni menivät mettään. Ja yksi pelottelukohtaus jopa huijasi minua. Se alkoi, kun olisi tullut pelottelukohtaus, mutta ei tullut mitään sinne päinkään. Tosi hyvin huijattu. Yhdellä aikaisemmalla videollani ja itse asiassa tälle vuodelle odottamiani elokuvia olevalla videolla, kun siinä tuli Kirottu kolmosen osuus, niin sanoin. Olen katsonut aikaisemmatkin kirottu elokuvat ja melkein kaikki kirottu elokuvaa universumiin kuuluvat muutkin elokuvat. Tuon suhteen saatoin muistaa pieleen. Nimittäin muistaakseni olen katsonut kaikki Kirottu universumiin kuuluvat elokuvat. Plus nyt tämä Kirottu kolmonen. Ja tämän lisäksi sanoin myös, nämä elokuvat ovat kyllä kauhuelokuvien parhautta. Josta itse asiassa päästään seuraavaan asiaan. Kriitikot ovat näköjään pääasiassa tykänneet Kirottu kolmosesta. Ja näyttää vahvasti siltä, että useimmiten kauhuelokuvien suhteen olen kriitikoiden kanssa samoilla linjoilla. Ja tässäkin tapauksessa kävi niin. Tykkäsin itsekin tosi paljon Kirottu kolmosesta.
Joten pisteytykseni tälle leffalle... sanotaan nyt suosiolla täydet pisteet, 5/5. Tää oli loistava kauhuelokuva, mahtava murhamysteeri, toisin sanoen loistava kokonaisuus, mahtava paketti. Oletko sä kattonut tämän Kirottu kolmonen paholaisen vallassa elokuvan? Mitä oot tykännyt? Ootko mun ja kriitikoiden kanssa samoilla linjoilla vai onko sulla jokin muu mielipide? Kerro se ihmeessä kommenttikentässä. Ja jos tykkäsit tästä mun elokuva-arvostelu kautta mielipiteeni videosta, niin paina ihmeessä yläpeukkua. Ja muistahan laittaa tämä kanava tilaukseen. Mun asia tältä videolta on nimittäin tällä erää nyt tässä. Palaamme seuraavissa tulevissa videoissa taas juttuun. Siinä asti, morjentesta!